Tervetuloa kanavalle. Tehdään tässä vielä tämmöinen toiveiden tynnyri Petteri Kallosen kanssa vuodelle 2024. Vai mitäs mietit, Petteri? Are you listening? Damn. Niin, vuosi vaihtuu kohta ja ihmisillä on aina ollut ne uuden vuoden lupaukset, mitkä ei kuitenkaan pidä. Mutta toiveita, jos lähdettäisiin kysymään tulevalle vuodelle, niin tietysti nämä perusterveys, elämään, niin kuin kaikki arkiset ilot. Toivottavasti tapahtuu hyviä asioita, on aika varma sitä, että tapahtuu. Työrintamalla teatterinäyttelyhommat, mä toivon, että tämä lähtee vielä isompaan nousuun, mitä ne tässä alkuvaiheessa vielä on. Ja siinä oikeastaan niin kuin ne tärkeimmät, että voi hyvin ja saa tehdä niitä asioita, mistä tykkää. Ja uusia rooleja varmaan toiveissa kanssa. Joo, tässä nyt on tietysti se 8 kuukautta seuraavat kiinni aika hyvin tuossa teatterin maailmassa, mutta uusia rooleja jostain TV-tuotannon puolelta, niin ehdottomasti kyllä. Siis onko jatkuuko toi isä Epsaniassa, niin annet tuonne kevääseen sinne Matilidaaliin asti? Joo, kyllä. Okei, joo, just joo, kyllä. Ja sitten loppuvuodesta ehkä tulee sykkeen jakso, missä sä oot mukana. Joo, siitä en tiedä yhtään, koska se tulee ulos, mutta Niin. täytyy olla tarkkana sitten vaan. Joo. No, mulla tietysti vielä rajummin noi terveysjutut, mutta toivottavasti mä olen päässyt kaikista noista hulluista jutuista, mitä tässä on 2 vuotta tullut kärsittyä, niin ulos kokonaan. Tarkastuksia on, mobiilitarkastuksia ja sitten skannaus saattaa olla tuossa loppuvuodesta ehkä. En tiedä. Mulla tietysti kaikkein suurimpana on talon myynti, että toivottavasti saadaan talon myyntiin myytyä tuossa touko-kesäkuussa. Ja sitten mulla on pari semmoista sosiaalisen median tai näiden kanavien systeemistä, niin mulla on toiveena, että saisin 2000 tilaajaa YouTubessa, ja se voi toteutuakin. 1500 näyttäisi menevän helmi-maaliskuussa rikki. Ja 2000 ehkä loppuvuodesta, mä en muista nyt sitä kaavaa. Ja sitten 1000 tilaajaa TikTokissa, että päätäisi tekemään jotain live-TikTokia. Joo, se TikTok on hyvä, jos sielläkin saisit se 1000, niin sitten se auttaa kuitenkin, pystyy livettämään, mikä on tosi hauska. Kyllä, kyllä. Ja sitten mulla on semmoinen toive, että mä teen tuommoista sorminäppäryyttä, niin saisi tuon Rubikin kuution, nyt se menee virheiden kautta ja kaavoilla, niin johonkin tuonne 5 minuuttiin, niin saisi sen alle 3 minuuttia ja sitten oppisi pistämään niitä ilman kaavoja. Ja sitten korttien käsittely, se on aika kivaa, kun siinä saa sormit näppärästi kaikenlaista. Ja sitten vaikka en lunta toivokkaan, niin toivon, että ladut pysyisi kunnossa, että tänään huomenna ladulle ja sitten perjantai-lauantaina tuleekin vettä ja sitten ei ehkä tulekaan mitään hiihtämisiä. Kyllä, juuri näin. Mutta Mulla tässä, olisi itse asiassa, niin. mulla oli semmoinen pieni hauska niin kuin lyhyt haaste liittyen ehkä vähän niin kuin politiikkaan ja presidenttijuttuun, mutta me voidaan ehkä ottaa sitä toisessa videossa, että se haluaa sitä tähän liittoon. Tämä on semmoinen niin kuin leikki, tai ihan hauska leikki. Mä näin TikTokissa, kun yhdet amerikkalaiset podcastajat tekee tällaisia niin kuin erilaisista asioista. Okei, otetaan se omana erikseen ja laitetaan se. Joo. Onko se ei ole aikaa sidottu mitenkään, niin me voidaan sitten, kun mä kerkeen näitä editoida, niin ottaa semmoinen Kyllä. uusi versio ja kerro Kyllä. lisää. Niin. Mut Joo, se on ihan hauska. Se voi niinku, sen niin. voi laajalti, sitä voi käyttää ihan mihin asiaan, vaan politiikkaa, ihan elämää, elokuvia, musiikkia, aivan kaikkea. Joo, kyllä. Laitetaan Hauska. tähän vielä sitten, että hyvää uutta vuotta kaikille. Ja katsotaan, mikä tilanne sitten ensi vuonna oikeasti on ja mitkä toteutuu. Niin ja siihen, hei lyhyesti vielä ennen kuin sanoin, että pistäkää kanavaa tilauksia ja niin edelleen, niin voidaan ottaa semmoinen vähän se, että mitä venäläiset puuhaa ja mitä Medvedev on tehnyt arvioita tälle vuodelle, 10 ennustetta, kaikki meni pieleen. Mutta hei, kiitoksia ja... Ja minusta on aina hauskaa, kun venäläiset epäonnistuu. Se on aivan loistava juttu. Kiitoksia. Kyllä. Katsotaan taas jotain uutta ja palataan. Moi. Palataan.